Jehovan todisteen oppi poikkeaa kristillisestä opista melko dramaattisella tavalla. Ensiksikin Jehovan kieltävät raamatun mukaisen kolminaisuusopin. Jumala ei ole kolmipersonainen olento niin kuin raamattu opettaa. He myöskin kieltävät Jeesuksen tosi jumaluuden. Jeesus on. Jehova Jumalan ensimmäinen luomisteko. Jeesus on siis luotu olento. Ja tämä merkitsee sitä, että koska jehontoristajat kuitenkin pitävät Jeesusta jonkin sortin Jumalana pikkujillä, niin kuin he kääntävät omassa uudemman käännöksessään, niin tämä tekee heidän opistaan välittömästi polyteistisen opin. Heillä on siis Jehova Jumala, sitten heillä on pienempi Jumala, nimittäin Jeesus. Tämän lisäksi he eivät opeta pyhän hengen olevan persoona, vaan pyhänhenki henki on vain jonkinlainen Jumalan voima, vaikuttava voima, jota Jehova jakaa, vähän niin kuin joku sähkövoimalla jakaa sähkövoimaa kaikkiin kotitalouksiin, niin Jehova lähettää tämmöisen pyhän hengen vaikutuksen eri puolille. Eli heillä on eri Jeesus, heillä on eri henki, mistä Raamattu puhuu. Mutta heidän pelastusnäkemyksensä on myöskin niin pelastettujen joukkoon jaettu kahteen osaan. On osa ihmisiä, jotka pääsevät taivaaseen hallitsemaan Kristuksen kanssa ja on sitten niitä, jotka jäävät maahan, maan päälle paratiisiin. Ja me tiedämme, jos raamattua luetaan, että, että raamattu ei jaa pelastettujen joukkoa kahteen kerrokseen tai kahteen tasoon niin, että toiset menevät taivaaseen ja toiset jäävät maan päälle. Tässä on muutamia eroja jehovantodistien opista, jotka on aika keskeisiä, vaikka niitä on sitten monia muitakin eroja. Mutta huomattavaa on se, että jehovantodistat itsekään eivät katso lukeutuvansa tähän suureen historialliseen kristiku. Kuntaan, vaan katsovat, että he ovat tavallaan sen ulkopuolella, vaikkakin, että he ovat tämän niin kuin, apostolisen kristinuskon ennallistettu muoto. Mutta tässä suhteessa on hyvin mielenkiintoista se, että kun mennään sinne ihan varhaisille vuosisadoille, niihin vuosisatoihin, kun Uuden testamentin kirjoitukset on tullut kirjoitettua, ja alkaa niin sanottu apostolisten isien aika, niin Sieltä varhaisilta vuosisadolta ei löydy Jehovan oppia sellaisena kuin me tänä päivänä tunnemme Jehovan todisteen Joten tässä on kokonaan tämmöinen historiallinen ö, katkos, mitä tulee Jehovan oppiin ja kristilliseen uskoon.